Hyvää huomenta. Pohjanmaan rämäpäät Dudesonit ovat tehneet ryntäyksen Amerikkaan. Hyvää huomenta Jukka Hildén ja Jarppi Leppälä. No huomenta. Morjens. Justiin sain silmät auki ennen kuin päästiin studioon. Se on oikein toivottavaa just ennen haastattelua. Ihan alkuun on pakko onnitella 10-vuotiaasta Taipaleesta. Uskoitteko 10 vuotta sitten, että 10-vuotisjuhla tulee? Siis ihan helposti, kato, mä rupesin oikein silloin alussa heti laskemaan, että kuinka pitkään tätä nyt tehdään. Mä en kyllä päässyt kuin 9 asti. Mutta tää 10 on jo bonus. Kyllä, mutta 10 vuotta intoa pisaa niin kuin pienessä kylässä. Ollaan vielä yhtenä kappaleena ja raajat tallella ja velossa, niin mikäs tässä? Tästä on vasta alkaa. Mä oon niin kuin henkisesti paljon nuorempi kuin silloin lähdössä. Oletteko laskeneet tässä vaiheessa vaurioita, mitä kaikki on 10 vuoden aikana tullut? No niitä joskus yritetty ynnätä, mutta... Mitä noista fyysistä vammoista, ne on niinku helppo korjata ja yleensä pikkuvikaa, mutta nämä henkisen puolen vammat kuitenkin 10 vuotta tässä niin, no, mitä me nyt ollaan 20 vuotta tunnettu ja yhdessä oltu tiiviisti kuin peräpukamat, niin olen, että sitten niinku pääsisällä enemmän kehittynyt sitä korjattavaa. Ei mennä niihin nyt, mutta olette ollut kuvaamassa 12-osaista sarjaa Amerikassa. Mistä lähti idea tähän? Onhan se ollut aina semmoinen pikkupojan unelma, että niin, tässä ollaan 2004 vuodesta asti englanniksi kuvattu ja tehty 4 tuotantokautta maailmalle sit niinku Jenkkien ulkopuolella ja se Amerikka on ollut aina sit se pienen pojan unelma, että sinne olisi kiva päästä kuvaamaan. Eikö se ollut niinku jo vuosikymmeniä, jos ei vuosisatoja, niin aina härmästä on lähdetty, niin kuin, että nyt lähdetään Amerikan raitille. Se on mahdollisuuksien maa, niin sitten mentiin näyttämään sinne, että mitä meillä on niin kuin, näyttää tuolle Uncle Samille. No mitä teillä on näyttää? Mitä on luvassa? No kyllähän sinne mentiin sillä lailla niin kuin härmäläisellä itsepäisyydellä ja mentiin vähän niin kuin perseidellä puuhassa. Koko sarja on itse asiassa asioita, mitä niin kuin härmäläiset lähtee jenkkeihin tutustumaan amerikkalaisiin ilmiöihin, niin kuin inkkareihin, tai mennään tekemään huvipuistoa oma laite, tai rakennetaan oma armeija, tai mitä ikinä. Siellä on tällaisia mahdollisuuksia. Kyllähän siinä sitten sattui ja tapahtui, käytiin vähän sairaalassa ja raastuvassa ja kaiken näköistä. Kertokaa vähän, mitä on luvassa. No sanotaanko, että niin kuin kaikki budjetti oli ihan hyvin kohdallaan, niin tavallaan ne ideat ja mahdollisuudet, mitä aina oltiin Suomessa haluttu kuvata, niin nyt oikeasti kerrankin oli mahdollisia tehdä Jenkeissä, että puitteet oli sinänsä kunnossa. Ja on se sitten, että meillä on tiikeri ja pistetään HP juoksemaan kilpaa tiikerin kanssa, että ei muuta kuin tohon suuntaan, kumpi on nopeampi. Tai sitten, että me haluttaisiin biisoni viedä se kukkakauppaan, niin sellaiset onnistuu. Kuinka suuri koneisto teillä oli siellä Amerikassa tekemässä tätä? No olihan kyllä, niin kuin kaikki tuo lupaprosessi ja se byrokratia on siellä niin isoa, niin se vähän ehkä toi sinne lisää henkilökuntaa. Et meillä oli koko ajan vaikka lakimies mukana, mikä oli toisaalta ihan hyvä asia, koska sitten jos jotain ongelmia tuli, niin pystyi sanoa, että talk to my lawyer. Minkälaisia ongelmia sitten tuli vastaan? No oli se sitten vaikka sellainen, että me oltiin semmoisessa pikkukylässä tuolla Lake Tahoilla kuvaamassa ja me tehtiin sitten keskelle kaupunkia tämmöinen oma muistomerkki ja niin kuin jäästä veistetty iso penis. joka sitten suihkutti maitoa sieltä kärjestä sille usean metrin korkeuteen ja jenkithän siitä otti sitten nokkiinsa. Ihan tilanteessa näytti siltä, että jengi vaan tykkäsi, mutta siellä oli taas joku kyräilijä sitten, joka ei piitannut tästä, että kun sehän oli tosiaan kunnianosoitus näille alkuperäisille pioneereille, että kun ne on tullut sinne ja levittänyt sitä omaa siementänsä, kansoittanut sen laakson sieltä, niin sitten sieltä tuli tappouhkauksia, että seuraavan kerran kun tuutte tänne, niin me hakataan teidän naamat lyttyyn. Niin yes, lawyer. Ja valtakunnalliset uutiset oli kuvannut tilannetta ulkopuolelta ja sitten siinä oli sivussa vähän pistetty matskua, missä äidit vie niin kuin hätääntyneenä lapsia sivuun, että nyt Dudesonit on tullut kaupunkiin rakentaa tämmöisiä fallossymboleita. Mutta oli siellä kaiken näköisiä tilanteita, sattui ja tapahtui ja niin kuin sanottu, niin käytiin varmaan niin kuin melkein 10 kertaa sairaalassakin erinäköisistä vammoista, niin kyllä kaikki me ainakin annettiin. Minkälaisia vaurioita sitten jäi? No meillähän oli niinku nyt puhutaan niistä fyysisistä. Lähtökohtaisesti niin oli sellainen vahva aloitus, että hyökättiin sinne intoa täynnä, ties, että päästään vihdoin viimein Jenkeissä kuvaamaan. Ja sitten toka kuvauspäivä, Jannolta murtuu kylkiluut. 4. kuvauspäivä, niin multa murtuu selkä, painuu nikama kasaan. Ja 10 päivän kohdalla Jukalta meni häntäluu ja nilkka. Ja
HP oli muuten vähän niin kuin lähtökohtaisesti lasarettikunnossa, niin siinä pidettiin sellainen kriisipalaveri, että hyvä jätkä, että kerrankin päästiin tänne kuvaamaan. Me ollaan 10 päivää kuvattu ja meillä on 55 kuvauspäivää jäljellä. Kaikki oli semmoinen, me oltiin niin kuin invalidijoukkoja rampoina, siellä lenkattiin menemään. Ja... Mutta luvan kanssa sai parkkeerata invapaikalle aina kun tuli. Mutta mitä sitten tässä tämän kriisipalaverin jälkeen tehtiin? No me pidettiin viikko taukoa ja sitten lähdettiin vaan, pistettiin vähän lisää vauhtia vaan. Vauhti korjaa sitten tämän taidon. Niin ehkä se oli enemmän sellainen, niin kuin kattiin toisia silmiä ja naureskeltiin, että on tää nyt ristus, että tullaan tänne elämämme tilaisuus. 10 päivää mennyt, niin kaikki on sairaalakunnossa. Ja sitten me oli sellainen temppulista, että no mitäs me voidaan tehdä? HP:lla oli eturisti siinä valmiiksi poikki. Mitäs, voit sä Jarppi tehdä, että en voi tehdä tätäkään, Jukka, en voi tehdä. Että HP. Se oli vähiten rikki siinä vaiheessa. Mutta ei se mitään, eihän ne siihen loppuun ne sairaalareista. Että sen jälkeen mullakin räjähti pommi naamalle ja kaiken näköistä pientä. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita on siis luvassa, mutta mitä Dudsoneilla on... Tuossa näkyy itse asiassa tollainen koko ylävartalo selkätuki. Mulla oli 3 kuukautta. Tähän loppuun vielä ihan lyhyesti. Mitä on seuraavaksi luvassa? No meillä on 10 vuotta lauantaina tulossa komia Seinäjoella kunnon pirskeet, niin yritetään nyt ensin selvitä siitä yhtenä kappaleena. Mä luulen, että siellä voi tulla enemmän vammoja kuin tämän niin 10 vuoden aikana yhteensä on tullut. Joo, yhdet tollaiset niinku 4 kuukauden kuvaukset ei ole mitään siihen, kun me lähdetään oikein juhlistamaan tätä taivalta. 10 vuoden kunniaksi laitetaan oikein katollensa. Kiitoksia paljon haastattelusta. Kiitoksia.